toinen ohi. Levypallo, siitä taistelee Kalle Peltonen, Rougeau pelastaa Peltoselle. Peltonen ulos, Jones vastaa Sarcevic, pääsee peittiin, kaunis palloharrautus. Mila laittaa Kobe Thomasin täysin kassalle, Peltonen lataa. Ei onnistu, Henrik Kantonen hyökkäys levypallo. Peltonen uudestaan Kantonen, McLean häntä jahtaa. Menee tällä kertaa screenistä erinomaisesti ali. Peltosen kolmonen. No nyt tuppaa! Kalle Peltonen 5 pistettä kasassa. Tuntuu, että ajoittain Torihait vähän hakkaa päätä seinään, kun tosiaan huomioidaan tuo heittoprosenttikin. Peltonen on vapaana ja kolmosta lataamassa. Toinen kolmonen, Kalle Peltonen. 8 pistettä avauspuoliskolla. Kaukiainen haluaa pallon screenin Kalle Peltosen. Kaukiainen. Peltonen hyppyyttää Perttua, pääsee korille ja onnistuu. Peltonen puolustaa, Kantonen puolustaa. Hieno puolustus Vatijoukkoilta tässä tilanteessa. Rougeau pääsee kääntymään ja pääsee viimeistelemään 2 pisteen. Peltonen lähtee laittamaan 3 pisteen suoritusta ilmaan ja se menee myöskin. Peltonen 100-prosenttiseen pelin kuntoon. Vehmanen ajaa loppuun saakka, mutta Kalle Peltonen muistuttaa sinäntistä joukkuekaveriaan, että 3 pisteen korin ero 6 pisteeseen. Peltonen vastaa Henttonen. Siinä 2. Hienoa suomalaista korin aluspelaajaa ja tällä kertaa tukijalan mitalla vie voiton. Kaukiainen Innamaamo ajattaa pallon. Siinä me Kantoselle ja Kantoselta. Ihana syöttö korinalle Kalle Peltoselle ja Peltosella. Helppo syö. Helppo työ. Kun Peltonen saa kuin saakin pidettyä pallon vierasjoukkueen hallussa ja Kalle Peltonen on lämpimänä. Kantonen ohjaa 2 minuuttia pelikellossa. Peltonen. Ja kova upotus. Nyt alkaa osumaan myös kotijoukkue. Marttinen tulee kuitenkin siihen jälleen takaisin ja ottaa irtopallon itselleen. 2:20 pelaamatta. Kaukiainen. Peltonen. Ja nyt on Kaukiainen. Peltonen. Kolmonen ja pohjaan. Kuitti on välitön. Skinner. Ahonen edessä nyt Peltoselle seuraava kolmonen ja sekin osuu pohjaan. Pankki kolmonen, Kalle Peltonen. Ylipaikkaan osuu nyt Karu Basket. Peltonen. Ja sekin osuu. 14 pistettä Kalle Peltoselle. Kantonen, Susi Engin pelaaja siis sisään. Rougeau, suora jatko Kalle Peltoselle. Ja Kalle on! Kalle Peltoselta tyylikäs viimeistä. Jälleen ohi, mutta jälleen hyökkäyspää levypallo. Kaukiainen, Peltonen saa tähdätä ihan rauhassa ja lopulta katkaisee Karu Basketin kuiva putken Kalle Peltonen. Kalle Peltonen laittaa hatun naulaan. Ja Koponen, tämä on Iversa leikkaus, mitä Manigold tekee paraikaa. Koponen. Ahtaalla tilalla upea käsien käyttöä Kalle Peltonen ja virheessä Petteri Koponen, 4. joukkuevirhe Seagulls. Koppeja niin tähän totta kai. Musta paitalikot joukkue kaipaa. Saarijärvi pitää Skinnerin aisoissa, ei enää helppoa palloa, mutta Jonesille tulee väylä korille. Tällä kertaa kuitenkaan tuo torjunta ei ole virhe, mutta jatkopallo suoraan Peltoselle. Kun Skinner pelaa Peltoselle, Peltonen aivan vapaa 3 pisteen heitto ja Kalle Peltonen avaa pistetilin. Säämme Karu Basketin kannalta tärkeä paikka. Puolustaja toimesta. Ja toisessa päässä Innamaamme 3 pisteen heitossa ohi menee me Kalle Peltonen. Hyökkäsi levypallo ja uusi yritys Karhu Basketille. Rougeau ja Rougeau. Tylkä liike päätteeksi. Hyökkäys levypallossa Kalle Peltonen 91-70. Hieno takaovi Kikkasen, Veri Kaukiainen.
luikertelee vapaaksi ja siihen vielä syöttö tismalleen oikeaan kohtaan. Ja kuten todettua, Loimalta on tullut parisen kymmentä fania samalla kun Kalle Peltonen osallistuu koritalkoisiin, polkki sisään. Oli pitkä kakkonen Marttiselta, hyökkäys nimipallo hieman onnekkaastikin lopulta kauhealle jää ja Peltonen. Pistettä, mutta kyllä pyssymiehiä niin sanotusti löytyy Kauhajoen laidolta, kun Kalle Peltonen onnistuu alussa. Totesimme, nythän tässä olisi paikka sitten peluttaa, kun Katajalla on peräti neljä oman seuran kasvattajaa nyt kokoonpanossa. Kylmää Katajalla. Kylmää on kyyti tänäänkin ollut, kun Peltonen nyt onnistuu korinalta ja täysin vapaa. Kalle Peltonen viimeistelee varmat kaksi pistettä. Hakamaa. Kalle Peltonen seuraa hienosti hyökkäyspään irtopalloja. Hienosti liikkuu pallo. Innamaa. Kalle Peltonen hyökkäyspään levypallossa. Antaa Kaukiaiselle, joka onnistuu. Toinen kolkki Severi Kaukiaiselta tähän otteluun. Hyvä syöttö Kukkaselta Raitaselle. Raitanen ei kuitenkaan saa viimeisteltyä. Nopeasti jälleen tulee toisen päähän Kauhajoen karhupasket. John Starion. Tällä kertaa rautoihin. Hyvä sulku Mikko Marttiselta. Marttiselle myös lopulta levypallo pomppaa. Cameron Jones hakee Kalle Peltosta. Peltonen loistava viimeistely. Skinner katsoo optioita. Ojentaa pallon ero Innamalle. Innamaa. Kalle Peltonen pitkä kakkonen pohjaan. Kalle Peltonen onnistuu ensimmäistä. Peltonen. Oh, loistava viimeistely Kalle Peltonen. Tärkeitä minuutteja hänelle tosiaankin reilun kahden kuukauden pelitauon jälkeen. Peltonen hyökkäys päälle levypallossa. Kasvattaa oman pistesaldonsa nyt viiteen. Kaukiainen. Rougeau, hieno löytö. Ja Kalle Peltonen, kyllä vain. Siinä oli... Se, missä Kauhajoki on ollut todella hyvää, on se, että se pääsee sekä niistoihin, että meidän pitää todella hyvää huomioittia. Jaksoa jäljellä. Lahti basketballin kotimaisista voimista todella komeasti edukseen. Nasi Bill Carter on myös esiintynyt edukseen. Lentolupakirjaa kysellään varmasti tällaisten suoritusten jälkeen. Kalle Peltoselta hieno vapauttava syöttö. Tänään hoitanut sitä osastoa hyvin, kun Kantonen kulmaan hakamaa Peltonen. Naulaa! Korkealla itseluottamuksella Kalle Peltonen laittaa kolmosen pois. Karubasketin ja valmentaja Janne Koskimiehen tavaramerkki Peltonen. Vahva viimeistely häneltäkin. Hieno viimeistely Kalle Peltoselle, että kaikki OK Kaukiainen pystyy peliä jatkamaan. Peltonen osaa tuon puuhan. Kuunen takaraudoista ulos, Carter levypallossa. Peltonen. Toinen perättäinen kolmonen ja bonus vapaa heitto siihen vielä päähän. Tylyä on. Peltosella koossa 10 pinnaa. Karhu basket. Tämän ottelun loppuun, kun Kalle Peltonen heittää ja naulaa. Jaksaa kaikki pelaajat hyökkää ja levittää peliä heti puolustuslevypallon jälkeen. Ja pystytään luomaan helppoja koreja. Mutta niin kuin ollaan nähty potkeraita pelin aikana, niin mä oon aika usein myös väärässä.